Tämä päivä, mitä tässä on YouTubella, on iso hämää, että tänään puhutaan. Se on viety, millä me etsi editoi, leikkaa nämä videot. Mutta tämä löytyy iPad 20. Saita kuva ruutuun siihen nyt. Millä me etsi editoi, kun mä oon reissun päällä. Kuva, kun mä oon reissun päällä. Täällä mulla on laturissa iPhone 8. Tämä pakkausta on ihan hyvin. Ja hyvin toimimaan ikäänsä, koska se riikkoa paljon. Mä olen sitten kotona huomioon tilasta jälleen päähän, niin tämä toimii tosi hyvin. Mä pystyn käyttämään niin kuin vaan, missä vaan. Mihin vuorokauden aikaa vaan. Totta tee hyvää sisältöä. Ja äsken jostain editoitu tämän videon pikkukuva mun Windowsin on Windows 10. Pintti tuo käyttöön tosiaan. Ja. Se on ollut tosiaan silloin tärkeää, kun mä laittin hankinnon läpi viime vuonna, että teikö tuo tosiaan, että milloin vaan, missä vaan. Antapa kannalla tai napista, koska en ole Kiinassa. En ole mihinkään sinulta, mutta napista on hieno käydä, mutta kuitenkin asia. Pystyt missä taas milloin tahansa totta teiseltä. Vaikka mäkin laitan näitä mistä tahansa. Tekäätte hyvää, viihdyttävää sisältöä, jossa kuitenkaan ei huono laitosta kuvanlaatuta. Tai meillä on tärkeää, kun mä laitteena hommasin. En ole pettynyt päivää tähän koneeseen. Ja tää iOS 15 toi vähän herkkoa, mutta tää toi tähän hienoja yhdessä ominaisuuksia. Ei niinkään tähän koneeseen, mutta minä toin käyttöön heidästä mitestä näyttää ja tuntuu. Ja niin kuin kuitenkin, jotakin mainitaksin, että mikä on löytynyt jos 15 vuotta katsoa, jos haluat sitä tietää lisää, mutta että mihmentää ajatuttia katkaisena. Kuitenkin mä oon tosi tärkeää, että totta on laadukasta hyvää säätöä minkään missä tahansa mä olenkin. Ja 15 on se työtila omisessa, heittää päälläni, että mitään ilmoksia ei tuu läpi. Ei mitään. Ja karkipaita ei oikea. Application apailla. Applikaatio kyllä. Ehkä se on kanssa huikea, koska et pysty käännös itse kaikki äänet soundit teidän videoihin. Ja niinku esim. Nää aimuun pystyn käsin. Esim. Se mä reagoin siihen aamuun Instagram biisiin. Pystyn ottaa koko videon äänen siihen. Ääniraja, nostan sen äänivoimaa koita. Tekee teille tosi hyvää laadun sisällä. Jatkossakin ja kiitoksia. Kiitoksia oikein kovasti. Kun tilaa meidän kanavaa. No tarkistaa tämän tilaa määrin YouTubesta. No kirjoittaa. Tosi niinku näppärä vaan. Sitä oikein YouTube. Kolkituus tilaaja. Kiitoksia kaikille tilanneille. Ja hei, tilatkeja jatkossakin. Meikäinen hausaa se 50 tilaaja ennen joulua. Kyllä. Ja. Tosiaan äsken on hidas näytetä. Pikkuvaa sen mä. Siinä sai itseasiassa videon. Videon me ei saanut lauteen, kyllä. Meidän ei saanut saanut miettiä. Tää video me ei saanut saanut. Kun ne me ei saanut näyttää minun mielestä. Ja me ei editoi minun mielestä kuvaa nää. Eihän mulla täällä. Onhan mulla täällä. Onhan mulla täällä. Meidän on Sony järkkäri. Mä oon täällä.
aika harva mitään videosettiä kuvattaa. Ois enimmäkseen vaan valokuvauksessa mulla. Apuelineen, jossa on niinku, tää on niinku hyvä kamera. Apuelineen siihen, että saa kuvaavaa tuu. Myös Instagramia muualle. En mä sitä mennä paljon. Tätä on vaan kasina niitä, mutta jotakin. Mutta. Ja. Epä kertaa muuta. iPad 2020. Meitä editoi. Sitten se on reissun päällä, jossain tien päällä. Meitä kuvaa iPhone 2. Hupsta heidän. Tausta kuvaa. Ei mitään muuta. Palataan seuraavia parissa. Meidän riittää kuittaa. Hei hei! Ja ohjelmana käytetään iMovieta. Atlen omaa editointisoftaa. Eteenpäin. Aina tosiaan tulla palauttaa, että ei taas sanoa eteenpäin niin paljon. Hei! Kommentoi alas häiriöt toi eteenpäin sua. Jos ei, niin menet paljon käyttämistä. Mutta jos se tuo päätä, häiritsee. Sitten menet paljon käyttämistä, hei. Kommentoi tilaa tykkää, JNE. Tää tuntuu jopa, no en muista, no. Mä en ole vähän jokin väriä, että muista. Mutta iMovie on muuten editoiva apurahelma ilman eteenpäin. Vaikka tässä on vaan käyttämistä, kun ei mennä nyt. Kommentoi tilaa tykkää, JNE. Jep, hei, kiitos kaikista kokemuksista. Kiva ajaa. Ja meitä se kiitän, että tilanne mukaan on. Että kommentoitte, tykkäätte. Ja että kavereet näitä meitä videoita, koska ne myös vaikuttaa. Juuri meidän algoritmiin tämän. Kun me videota katsotaan, niin kiitos kaikista kavereita kuule tilaa. Ei maa muuta. Voittava illan aamulla päivän jatkaa. Ja mä ikään katsotaan tätä videota. Tulee tässä vielä mieleen, jos mä vielä en muista, onko mun videossa vai en, mutta mä editoin tätä, että se tehdä musiikin kaikki tarkin päivän jäsenä. Apuramaan ohjelmalla. Mä oon tietysti toistan itseäni, mutta Mä oon tietysti itseäni kuitenkin tehtävänä. Eli kaikki bändillä ja kaikki nämä videoja tehdään meidän perille. Mä tuntasin mitä kaverista on nyt ehkä lainaamassa, koska meillä ei ole mitään ennen muuta. Mutta koneella nyt, niin täytyy käydä aina lainaamassa esimerkiksi aamulla ja niin mä oon kiikkiin pistiin käydä jostain, mutta mistä mä näytän lainasin ja että semmoista, ei mulla muuta. Kommentoi tilaa tykkää, ei kyllä tiedä. Ei mulla muuta. Moi moi. We'll be right back.
Tämä. YouTube. Kannata. Ei. Instagram. Hänä. Come on.